Hei, tämä printer-video on vähän erilainen. Tässä teidän tarvitsee seurata ja tehdä perässä vaan siihen asti, kun me laitetaan tuohon meidän painteriin ne meidän finaalimapit peikkaantumaan. Ja sillä aikaa, kun painter laskee niitä, sillä aikaa te voitte jatkaa tämän videon katsomista. Mä käyn tässä läpi ihan perustyökaluja ja mitä eri paikoissa on. Ja ihan vaan silleen lyhyesti ja ihan vaan semmoinen pintaraapasu, mutta se on riittävästi siihen, että voitte sitten videon katsottuanne alkaa kokeilemaan niitä ja koristelemaan sitä teidän omaa terotinta, kun teidän mapit on peikkaantunut valmiiksi. Ja sitten mä teen myöhemmin toisen videon, missä on sitten pikkasen enemmän yksityiskohtia painterista, mutta painterikin on niin iso ohjelma, että tietenkin sitten parhaiten te opitte sen niin, että te kokeilette eri juttuja. Hei, nyt me ollaan tässä painterissa. Painterissa liikutaan samalla tavalla kuin Maijassa. Eli vasen hiiren nappi altti pyörii. Jos painaa keskinapin pohjaan, se on pan. Ja sitten se on muuten, jos pyörittää tuota scrollaa tuota nappia, niin se on sitten toi zoom. Tai sitten sieltä oikealta voi zoomata. Näin. Okei. Ja siis tässä on meidän tämä 3D-näyttö ja tässä on meidän 2D-näyttö. Painteri on vähän fotarin kaltainen. Sillä on joitain semmoisia tuttuja ominaisuuksia, kuten täältä näkyy esimerkiksi nämä. Täällä on overeita, screeniä, tällaisia, mitä meillä on fotarissakin. Mutta erikoisuutena sitten painterissa on se, että meillä on enemmän kuin vaan se väri. Meillä on korkeus, sitten meillä on roughness tässä tapauksessa, koska me ollaan siinä roughness workflowssa. Meillä on metallic, koska me ollaan metallic workflowssa ja sitten meillä on normal mappi. Ja sitten täällä me nähdään ne meidän peikatut mapit. Eli ID-mappia me ei olla nyt peikattu. Siihen me palataan sitten vähän myöhemmin. Ja nyt kun meillä on se meidän finaalimeshi, niin me halutaan nyt tehdä tänne meidän finaalipeikki. Me ei nyt nosteta tuota kokoa sen enempää. Meillä on toi dilation, meillä on nyt 6, eli se antaa vähän niin kuin tilaa, että se ei piirrä sitä ihan tämän UV-reunaa, vaan se tekee siitä pikkasen isompaa. Me ei käytetä cage-failia. Mehän puhuttiin, että mikä se cage on. Eli me ei ole sellaista tehty, vaan me annetaan painterin se tehdä. Sitten me testattiin näitä. Ja tämä on sitten, te olette itse testannut, mitkä käy teidän niille koristeille. Ja sitten nämä kaikki muut saa olla ok. Paitsi sitten, että nyt kun tämä on meidän viimeinen paintti, niin otetaan sitä subsampling pikkasen korkeammalle, kokeillaan tuota keskivaihetta ja sitten peikataan nämä messit. Okei. Nyt meillä on ne meidän final peikit. Ja nyt me sitten aletaan tätä painterissä teksturoimaan. Ja tästä nyt ihan semmoinen perusjuttu, eli tässä te näette nämä meidän mapit, mitä meillä on tällä hetkellä. Tässä on se koko. Tätä voi siis isontaa, mitä tämä meillä tällä hetkellä näyttää. Tai mikä on se, mitä me peinataan se koko tällä hetkellä. Mutta meillä riittää tämä. Tämä on hirveän iso koko terottomilla. Ja sitten täällä on pensselin tai kynän nämä ominaisuudet. Mutta me käytetään nyt ihan näitä perus ominaisuuksia. Ja esimerkiksi tämä alfaa voisi vaihtaa. Täällä meillä on täällä hyllyllä on esimerkiksi aika paljon alfoja, mutta me nyt käytetään ihan tota perusjuttua tässä videossa, että voitte sitten itse tutkia näitä vähän enemmän, kun te koristelette sitä teidän omaa terotinta. Eli nyt te vaan katsotte tätä videota ja sitten sen jälkeen te lähdette tutkimaan näitä. Sitten täällä on eniten, me tullaan nyt katsomaan tätä materiaalia ja smart maskia.
Jos te sitten itse esimerkiksi lähdette kokeilemaan tätä smart-materiaalia, niin mä varoitan sen verran, että jos jollain joku tekee kotona ja teillä on vähän hitaampi kone, niin jotkut näistä voi olla aika raskaita, että kannattaa seivata se skene ennen kuin rupeatte kokeilemaan. Mutta kuten sanottu, tällä videolla vaan smart-maskeja ja materiaaleja. Okei. Täälläkin on siis nämä shortcutit näihin meidän pensselin kynän ominaisuuksiin. Jos te sitä kynän kokoa haluatte vaihtaa nopeasti, niin se on sitten Applella Command ja se keskihiiren nappi eli scrolli. Okei. Täältä me sitten käytetään nyt tällä kertaa vaan tätä kynää ja sitten tätä kumia. Ja sitten sen alla on valintatyökalu ja sitten toi clone tooli. Jotkut muut noista on ehkä ihan tutun näköisiä Fotarissa, mutta me palataan joihinkin muihin myöhemmin. Täällä on sitten nämä meidän näytön asetuksia. Mutta tällä hetkellä me ollaan ihan tyytyväisiä, me työskennellään tässä 3D-2D-näytöllä. Ja se F-hän oli se fokus. Eli sillä se saatte sen fokusoitua, kuten se on myös Maijassa. Sitten täällä teillä on toi display, eli tämän näytön asetukset. Ja sitten teillä on shader settings. Eli jos kävisi niin, että me haluttaisiin vaihtaa tämä metal roughness joksikin muuksi, niin se onnistuisi täältä. Mutta sitäkään me ei nyt tarvitse tehdä. Tässä on se meidän Terotin materiaali. Tämä on se nimi, joka me annettiin Maijassa, mutta tämä ei siis ole se materiaali. Et mehän Maijassa käytettiin pliniä, mutta se on täällä nyt se pohja, se on se meidän PPR Metal Rough. Okay. Eli sieltä tulee se nimi, mutta ei materiaalia. Tähän me ruvetaan sitten kasaamaan sitä meidän niin tekstuuria. Ja tältä näyttää tutulta nämä. Tämähän on vähän niin kuin Fotarissa. Mutta sitten tämä on se poikkeava. Eli meillä on täällä väri, korkeus, tässä tapauksessa roughness, koska me se valittiin, ja metalli, koska me se valittiin, ja sitten normal mappi. Täällä näkyy myös ne meidän mapit, mitä meillä on. Ja täällä on ne meidän peikatut mapit. Eli eiköhän me nyt vaan aloiteta tästä. Eli jos me nyt ihan ensimmäisenä tänne otetaan yksi materiaali ja sitten kokeillaan sinne vaikka sitä kynää ja tehdään se niin, että me lisätään sinne leijeri ja tämä on sitten niin kuin läpinäkyvä. Eli ja sitten täältä löytyy tämän mun, nyt vähän teen tästä vähän pienempää, siirretään näitä vähän, niin tämä näkyy vähän paremmin. Eli täällä on siis näitä mun kynän tai pensselin asetuksia. Ja täällä mä halusin oikeastaan kiinnittää teidän huomiota tähän. Eli että täällä on ne samat, mitkä on täällä. Väri, korkeus, roughness, metalless, normal. Ja näitä pystytään siis laittamaan päälle tai pois. Tästä myös tästä meidän kynästä. Ja nyt sitten tietenkin, jos mä maalaan tästä, niin se antaa mulle tämän värin. Sitten jos mä käytän tätä pyyhintä, niin mä voin pyyhkiä sen pois. Mutta mielenkiintoista tässä on sitten se, että jos mä katson esimerkiksi tätä ja käännänkin pois kaiken muun ja jätän sinne tämän height eli korkeuden ja sitten säädän tätä, niin nyt mä maalaankin sitä korkeutta. Eli mä voisin tehdä tätä samalla, kun mulla on esimerkiksi väri päällä. Jos mä nyt laitan sen tänne toiseen suuntaan, niin tämä ei nyt näy niin hyvin, mutta käytännössä toi menee sitten tuonne sisäänpäin. Otetaan se väri irti sieltä, niin me nähdään näin. Niin nyt sen näkee vähän paremmin, että toi meneekin sitten, kun toinen tulee ulospäin, niin se toinen tulee sisäänpäin. Eli me voidaan niin kuin maalata korkeutta, ja me useimmiten maalataan korkeutta, että sitten tuohon normaaliin me palaan toisessa videossa, koska vaikka sitäkin käytetään, niin sitä käytetään vähän eri tavalla, että tämä vapaasti maalattava korkeus on niin kuin tämmöinen vähän enemmän perus,
Ja nytten sitten mä haluan unduota tämän, koska mä en tarvitse noita. Sitten varmuuden vuoksi mä laitan tän nyt takaisin nollaan ja käännän kaikki nämä takaisin tästä mun pensselistä. Eli se oli sitten niin kuin tosta pensselistä. Mutta jos mä sitten niin kuin haluaisin, että tää mun terotin olisi vähän niin kuin monivärisempi, eikä vaan niin kuin sininen, niin mä voisin esimerkiksi tältä ottaa sitten ton fillayerin. Ja se sitten lisää siihen aina tämmöisen aluksi vaaleanharmaan. Mutta kuten te näette, niin täällä on, tällä leijerillä on myös kaikki samat säädöt kuin oli sillä kynällä. Ja mä pystyn täällä sitten vaihtamaan sille väriä. Eli nyt meillä on tämmönen punertava terotin. Mutta mähän halusin lisätä väriä ja nyt mä vaan vaihdoin väriä. Eli me voidaan vaihtaa väriä sillä tai osittain vaihtaa väriä sillä, että me lisätään maski. Ja me nyt tällä hetkellä käytetään joko valkoista tai mustaa. Ja toi musta on läpinäkyvä, eli lisätään se. Ja nyt se meidän punainen katos. Mutta jos mä nyt kävisin sitten niin maalaamassa tonne mun maskiin tuolla kynällä, niin nyt se punainen tulisi esiin. Mutta se on vähän hidas tapa. Mä haluan, että se koko yläosa on punainen. Niinpä menen tänne valintatyökaluun. Ja sitten tässä valintatyökalussa mulla on vaihtoehtoja. Mulla on triangle, poly, sitten mulla on tää objekti, tai sitten mä voisin valita tuolta UV-saarekkeita. Mä haluan nyt valita sen objektin, koska se on nopeita. Menen tänne ja klikkaan tota. Ja sitten se valitsee mulle sen koko yläosan. Ja nyt se mun yläosa on sitten punainen. Näin. No nyt mä oon niinku tyytyväinen tähän. Ja sitten niin mä menen tonne noin mun pensselin takaisin. Mutta niin tässä on sellainen juttu, että nythän me ei oikeastaan nähdä, missä ne meidän saumat on, koska tää on aika tasainen tää meidän tekstuuri, tämmönen tasavärinen. No, tehdään niin, että me käydäänkin vaihtamassa tätä meidän väriä vähän joksikin enemmän niin kuin tällaiseksi vaihtelevaksi tekstuuriksi. Me nähdään, mitä tapahtuu niiden saumojen kanssa. Eli täällä on nyt toi material mode, ja siellä sanotaan no resource selected. No mä otin tuolta ton konkriitin, ja mä nyt laitan sen sinne. Niin nyt se sitten valitsi tämän konkriitin tonne. Ja nyt sitten me heti aletaan nähdä, että täällähän on saumoja. Ja meillä on tavallaan eri tapoja vaikuttaa näihin saumoihin. Ja yksi niistä on se, että me voitaisiin vaihtaa tämä UV projection to triplanar projection. Näin. Ja heti me huomataan, että sieltä katosi niitä saumoja. Mutta nyt me huomataan se, että tämä materiaali, niin tämä venyy vähän tälleen ikävästi tässä. Ja tämä on sellainen juttu, että jotkut materiaalit sietää tätä paremmin kuin toiset. Toisissa tästä voi tulla vähän ongelmaa, niin kuin tässä materiaalissa. Eli nyt sitten me ajatellaan, että ei me sitten tykätäkään tehdä sitä näin, vaan me otetaan tältä takaisin se meidän alkuperäinen UV projection. Ja sitten me ajatellaan, että ok, että me tehdäänkin tämä nyt käsin. Ehkä me halutaan, että se on vähän pienempi, niin voidaan täältä sitä tailausta muuttaa. Eli että kuinka paljon se yksi tekstuuri tailaa siellä. Mä nyt voisin vaikka sen laittaa kahteen. Ja huomatkaa, ne on lukittu yhteen. Jos mä vapautan tämän lukon, niin sitten te voitte vaihtaa tuota taulaista erikseen. Sieltä voi myös rotatoida sitä. Tai sitten offsetata, eli siirtää sitä tuossa UV-mapin. Eli siis te näette, että tässä liikkuu, toi boksi liikkuu toisesta toiseen, eli se liikkuu siinä UV-mapin alueella. Näin. Eli mitä me nyt sitten käsin näitä käsiteltäisiin? Me luodaan leijeri. Ja sitten niin täällä meidän täytyy nyt sitten käyttää sellaista, mitä ei fotarista löydä. Eli kun täällä on tämä normaali, niin me mennään tänne pass-through'hun. Ja meidän täytyy vaihtaa se näille kaikille. Eli korkeudelle,
värille, normaaleille ja niin edelleen. Kaikille täytyy vaihtaa tämä pass-through tässä. Näin, ja sitten mä vielä käännän takaisin sinne base coloriin. Sillä ei ole väliä, koska se applyaa, siis tämä lisää tämän joka tapauksessa näihin kaikkiin. Eli mennään sinne clone-työkaluun, eli V ja left-klikkaus, niin me voidaan asettaa se meidän kohde, mistä me halutaan niin sitä clonea ottaa, ja sitten me voidaan vaan maalata täältä pois. Nähdään selkeästi, missä me ollaan menossa. Näin. Käännetään sitä vähän. Me nähdään, että tuolla se vähän vääntyy. Eli siis tämä saattaa tehdä tänne, että se alkaa vääntymään, jos te liian oudossa kulmassa sitä yritätte maalata. Eli silleenhän, jos me nyt ajatellaan, että te maalaatte tuolla UV-mapissa, niin silleenhän se on vähän niin kuin, että turvallisempi siinä suhteessa. Me voidaan kokeilla, että miten se toimii sieltä. Jos mä otan tästä, täytyy varmaan vieläkin vähän pienentää ja sitten ottaa tuosta vaikka toi. Otetaan tuosta kohtaa toi ja sitten maalataan tästä meidän, miten se menee. Vähän siitä. Se on vähän sieltä. Mutta tässä mä kyllä huomaan, että tämä vähän niin kuin menee tämmöiseksi mössöksi. Niin ehkä mä sitten kuitenkin mieluummin teen niin, että mä tuun ja valitsen täältä. Ja sitten niin ja nyt mä ehkä voisin vähän isontaa tätä mun brassia myös, että se olisi vähän isomman kokoinen. Ja sitten niin valita sieltä sen ja sitten ottaa vähän näin, niin se ei ole niin myös sen näköinen. Ja kuten sanottu, niin tämä vähän vaihtelee, että miten nämä eri tekstuurit toimii, että miten esimerkiksi tässähän näkyy, että tässä tulee niinku korkeutta tässä saumassa, niin siitä syystä se näyttää vähän erilaiselta kuin esimerkiksi jos teillä olisi niinku se sauma jossain kiiltävässä hyvin, hyvin niinku lättänässä pinnassa. Mutta mä nyt teen tämän ihan nopeasti, eli te voitte sitten niin vähän käyttää enemmän aikaa siihen. Koska tämä on nyt vaan tämmöinen esimerkki, miten tässä voi käyttää. Niin meillä on nyt näistä tältä osin vähän niin kuin niitä saumoja poistettu, niin me voidaan nyt sitten katsoa seuraava kohta. Ja siinä me voidaan tehdä niin, että me nyt halutaan lisätä sinne vaikka sellainen materiaali, mikä peittää sitä koko meidän esinettä. Niin katsotaan sinne tällainen vaikka metalli. Niin nyt me nähdään, että se metalli on sitten tuolla ympäriinsä. Ja miksi se näyttää näin erilaiselta? Niin se johtuu siitä, että tässä se meidän korkeusmappi tulee siitä meidän konkreetista. Eli jos mä käännän sen concrete mapin pois, niin se näyttää samalta. Mutta kun mulla on se concrete mappi siellä, niin silloin se ottaa sen korkeuden siitä meidän concrete mapista. Me voidaan myös erikseen kääntää näitä pois päältä täällä konkreetissa ja sieltä kääntää sen heitin pois ja sitten mä voin laittaa sen myös täältä nollaan tai mitä tahansa sadan ja nollan välillä, niin tätä pystyy niin kuin säätämään samalla tavalla, että pystytte säätämään väriä, roughnessia, metallikkia tai sitten sitä normaalia. Eli toi roughness ja metal, niin nehän on enemmän tällaisia kirkkaus- tai niin kuin heijastukseen vaikuttavia, kun taas sitten se korkeus ja normal mappi vaikuttaa tähän sen pinnan rososuuteen tai tasaisuuteen. Näin. Okei. Nyt sitten me ei kuitenkaan haluta, että peittää tämän meidän koko esineen. Eli me otetaan nyt se maski ja otetaan vaikka taas se black maski. Ja jos me nyt sitten mennään sinne, kun me sanoin, että me katsotaan niitä smart maskeja, niin meillä on täällä tämmöisiä valmiiksi tehtyjä maskeja. Ja kokeillaan vaikka Paint Oldia ja tuodaan se tänne. Niin nyt te näette, että nyt mulla on täällä näkyy nyt sitä metallia täältä tämän mun konkreetin välistä.
Ja vastaavasti täällä, sitä on täällä reunoissa ja sitten sitä on täällä. Näin. Tuolla nyt näkyy esimerkiksi, että täälläkin näkyy vähän saumaa. Eli sielläkin pitäisi ehkä sitten käydä vähän työstämässä, mutta mä en nyt tällä hetkellä sitä ryhdy tekemään, vaan mä näytän, että miten näitäkin voi sitten, täällä voi sitten olla erilaisia näitä, ja näitä voi niin myös lisätä useampia. Eli, ja nyt sitten näkyy, että tuossa oli tosi paljon näitä säätöjä. Ja jos mä nyt menen tuonne vaikka, otetaan vaikka tämä maskerito, koska täällä on sub, eli tämä nyt näyttää jotenkin läpi tähän. Kun taas tämä peittää täysin tämän mun edellisen, eli mä voin tämän poistaa pois päältä, ja se ei nyt näin tee mitään, jolloin mä sitten täältä esimerkiksi muutan 27, niin sitten se alkaa näyttämään sieltä mun alta olevaa mask-editoria. Vastaavasti mä voin vaihtaa sieltä sitä normaalia ja sanoa overlay esimerkiksi, niin yhtä lailla se nyt sitten näyttää tätä maskia, sitä alla olevaa. Mut pannaan se nyt normaaliin ja kokeillaan mitä me muutamaa tällaista säätöä. Te voitte sitten kokeilla näitä enemmän. Eli jos mä nyt vaan inverttaan sen, niin se vaan kääntää sen toisin, että te näette sitä noin enemmän. Mutta sitten mä voin vaan täältä tätä balanssia esimerkiksi, mä voin valikoida, että miten se on. Eli tässä tämä idea varmaan käy ilmi. Nyt sitten, jos mä ajattelen, että ehkä mä haluaisin vielä muuttaa tätä mun niin terotinta. Ja sanotaan nyt, että mä haluaisinkin, että tämä alaosa olisikin puuta. Niin sittenhän tietenkin täällähän oli tämä mun sininen. Niin jos mä nyt sinne vaikka sitten vien sen yläpuolelle puun. Niin okei, nyt se on puuta. Mutta nyt meillä on sellainen ongelma, että nyt niitä puun syitä näkyy myös täällä meidän yläosassa. Eli nyt se johtuu siitä, että se korkeusmappi näkyy nyt läpi täältä. Korkeus- tai normaalmappi näkyy nyt läpi täältä. Ja nythän me ei tietenkään voida vaan kääntää sitä pois päältä, jos me halutaan, että se edelleen näkyy täällä alhaalla. Eli meidän täytyy tehdä jotain muuta. Ja se, mitä se muu on, niin se tarkoittaa sitä, että me esimerkiksi käytetään nyt foldereita. Ja täälläkin näkyy näitä meidän simsejä nytten, mitä me ei olla siivottu. Mutta mennään nyt sitten niihin foldereihin. Ja me lisätään folderi. Ja laitetaan vaikka nämä meidän alaosan materiaalit sinne folderiin. Näin. Laitetaan sinne myös se meidän saumankorjailuleijeri. Ja niin, näitähän voi siis nimetä täältä. Eli sauma. Korjaus. Eli ja näitä kannattaa, koska näitä hyvin äkkiä tulee tänne niin monta, että sitten ette enää tiedä, mitä ne on. Ja tämänkin folderin voi vaikka laittaa tätä alaosa. Näin. Eli näitä kannattaa nimetä, koska näitä hyvin äkkiä tulee sitten niin monta. Mutta miten tämä nyt auttaa tähän meidän korkeus- ja normaalmappeihin? Niin me lisätään sinne sitten se maski. Ja nyt me tehdään se sama juttu, että me mennään ja valitaan taas toi objekti. Niin nytten sitten se vaikuttaakin vaan siihen alaosaan. Ja tää vaikuttaa yläosaan. Ja tietenkin jos me halutaan, ja me haluttaisiin olla siistejä, niin mehän voitaisiin tehdä sama juttu. No oikeastaan me voidaan tehdä se, koska sitten tässä tulee semmoinen hauska juttu, jos tehdään näin. Ja se menikin aika alas. Sen voi siirtää sieltä. Näin. Ja nyt sitten jos mä valitsen täältä kaiken. Ja siirrän ne sitten tonne folderiin. No, ne ei nyt mennyt sinne. Yritetään uudestaan. Meniköhän ne nyt? Nyt ne meni sinne. Ja nyt sitten jos mä laitan tälle maskin.
laitetaan se black maski taas ja nyt käydään valitsemassa sitten tämä yläosa. Niin nyt tässä tietenkin kävi niin, että kun mä laitoin sen pelkän metallin, tai mä laitoin myös sen metallin sinne folderiin, niin nyt se vaikuttaa vaan tuohon yläosaan. Ja jos mä halusin, että se oli molempiin, niin silloin mun täytyy tietenkin ottaa se ulos sieltä. Ja silloin se on, vaikuttaa niihin molempiin. Näin. Eli toi voisi olla sitten se yläosa. Näin. Eli tässä olisi nyt ihan tämmöisiä perusjuttuja, että te voisitte nyt lähteä kokeilemaan näitä. Ja sitten katsoa, että miten te haluatte koristella ja mitä te haluatte tehdä sen teidän terottimen kanssa.